arvoisa puhemies haluan myös omalta osaltani lausua muutaman sanan tästä erinomaisesta mietinnöstä kiittää ensin esittelijä anderssonia myös muita puheenvuoron käyttäjiä sekä erityisesti meidän hyvää komissaaria figeliä. on tärkeää että me puhumme ammatillisesta koulutuksesta koska me olemme päättäneet yhdessä niin että euroopassa on sisämarkkinat. jos me haluamme toimivat sisämarkkinat se tarkoittaa sitä että silloin me tarvitsemme myös toimiva hyvin koulutettu työvoima ja näin ollen sitä kautta voidaan varmistaa se että me kun rakennamme eurooppaa myös taloudellinen aspekti mutta myös muut työhön ja osaamiseen liittyvät aspektit täyttyvät tätä kautta. tämä mietintö koskettaa ei vain ainoastaan koulutusta mutta myös kulttuuria ja työllisyyttä ja voi todeta näin että näistä ammatillisista taidoista me olemme päättäneet myös Bolognan prosessin ja Kööpenhaminan prosessin kautta jotka on tässä myös hyvä huomioida. Mutta arvoisa puhemies haluaisin nostaa yhden kysymyksen voimakkaasti esille. vaikka tiedän että koulutus on hyvin pitkälle kansallisten valtioiden kompetenssissa mutta niin kuin Euroopan tasolta me voimme kuitenkin rohkaista toimimaan eri kansallisvaltioita siihen suuntaan että voidaan todellakin varmistaa ammatillisen koulutuksen laatu ja opetuksen taso ja oppimistulokset. tämä on tämän liikkuvuuden kannalta erittäin tärkeää. nyt pitäisi muistaa että kun me olemme kohtaamassa tämmöistä taloudellista taantumaa että investointi koulutukseen johtaa hyvään laadukkaaseen ja osaavaan työvoimaan ja se on avain kun me haluamme saada aikaan uusia innovaatioita uutta osaamista ja kun me haluamme vahvistaa myös meidän taloutemme fundamentteja taloutemme perustaa ja sitä kautta kasvattaa bruttokansantuotetta. ja tämä monesti unohtuu tämän päivän päätöksentekijöiltä että koulutus nimenomaan on se avain mitä kautta me voidaan niin kuin rakentaa parempaa tulevaisuutta ja myöskin vahvistaa oman taloutemme perustaa. ja tässä on sellainen viesti mikä meidän pitäisi saada jäsenvaltioille valtioille ja siellä päätöksentekijöille ja osaltamme Euroopan unionista rohkaista tätä. me tarvitsemme toimivat työmarkkinat, laadukkaat työmarkkinat ja osaavan työvoiman. kiitoksia herra puhemies.